Sitten meillä on täällä tämä vasen täyskäännös, eli koira kiertää. Tämä jos suuntaan vaikka kymppi, tehdään sitä kymppi edessä. Eli todessa on se, että kun tämä on 360 toimia, niin ohjaaja kiertää periaatteessa paikallaan. Vasemmalle kiertäisi koira kiertää. Jos lähdetään tästä vasemmalle, niin koira pyörähtää. Ja silloin itse no niin, eli sitten seuraava. No niin, tää oli tää vasen täyskäännös, eli koira menee vasemmalta oikealle ja sitten meillä on spiraali oikealle, ja ei kierretä mitään muuta. Eli se 3. Ja tässä tulee nyt se, että kierretään